Hyvät naiset ja herrat, oikealla puolellani Emma Lübeck, Klakisulka. Ja vasemmalla puolellani Nova Depp, Helsingfors Badminton Club. Emma Lübeck syöttää, tasan nolla, pelatkaa. Yksi, nolla. Kaksi, nolla. Syötän vaihto. Yksi, kaksi. Tasan kaksi. Sieltä vaihto. Kolme, kaksi. Sieltä vaihto. Tasan kolme. Neljä, kolme. Viisi, kolme. Kuusi, kolme. Sieltä vaihto. Neljä, kuusi. Sieltä vaihto. Seitsemän, neljä. Sieltä vaihto. Viisi, seitsemän. Kuusi, seitsemän. Sieltä vaihto. Kahdeksan, kuusi. Yhdeksän, kuusi. Kymmenen, kuusi. Yksitoista, kuusi, tauko. Kenttä viisi,
20 sekuntia. Kenttä 5, 20 sekuntia. Yksitoista, kuusi, pelatkaa. Kaksitoista, kuusi. Syötä vaihto. Seitsemän, kaksitoista. Vaihto 13-7. Neljätoista, seitsemän. Syötön vaihto. 8-14. Syötön vaihto. 15-8. Kuusitoista, kahdeksan. Vire. Säätä vaihto. 9-16. Vaihto 17-9. Sieltä vaihto 10-17. Toista, 17. Kaksitoista, 17. Vaihdeta. Vaihto 18-12. Syötän vaihto 13-18. Syötä vaihto 19-13.
20. Eräpallo 13. Syötä vaihto. 14. 20. Erä. 1. erän voitti Nova Depp 21-14. Toinen erä, tasan nolla, pelatkaa. Yksi, nolla. Kaksi, nolla. Kolme, nolla. Siellä on vaihto. 1-3. Syötä vaihto. 4-1. Viisi, yksi. Syötön vaihto. 2-5. Pitkä. 2-5. Mitä? Joo, mutta ei se haitannut siihen. 2-5. Kolme, viisi. Vaihto. 6-3. Seitsemän, kolme. Vaihto. 4-7. Sieltä vaihto. 8-4. Yhdeksän, neljä. Kymmenen,
Syöntövaihto. 5-9. Syöntövaihto. 10-5. Yksitoista, 5, tauko. Kenttä 5, 20 sekuntia. Kenttä 5, 20 sekuntia. Yksitoista, 5, pelatkaa. Kaksitoista, 5. Kolmetoista, 5. Sieltä vaihto. 6-13. Vaihto. 14-6. Sieltä vaihto. 7-14. Sieltä vaihto. 15-7. Kuusitoista, 7. Sieltä vaihto. 8-16. Vaihto. 17-8. Sieltä vaihto. 9-17. Kymmenen, 17.
11, 17. Syötä vaihto. 18, 11. Syötä vaihto. 12, 18. Syötä vaihto. 19, 12. Vaihdetaan. Sieltä vaihto. 13, 19. Sieltä vaihto. 20, ottelupallo 13. Sieltä vaihto. 14, 20. Toista, 20. Kuusitoista, 20. Ava. Seitsemäntoista, 20. Erä. Kiitos. Ottelu voitti Nova Depp 21-14, 21-17.